Heipä hei! Tällä viikolla verkkonurkkauksessa tutkimme Joensuun yliopistolaisten kulkureittejä kouluun. Kuten näkyy, erilaisia kulkuvälineitä löytyy tuhansia, jopa miljoonia. Seuraavaksi tutkimus siitä, kuinka ja mitä reittiä pitkin nämä pienet lapsukaiset kulkevat kouluun. Menne. Tutkimukseen otettiin mukaan 20 yliopistolaista. Kuten näkyy, ihmiset suorastaan jonottivat tutkimukseen, mutta vain 20 pääsi. Seuraavaksi haastattelemme tutkija Teuvo Kalkkia. Päivää! Päivää! Kuinka kysely toteutettiin? Kysely toteutettiin lomakkeella, jossa kysyttiin koulureittiä ja kulkuvälinettä. Kuinka suuri oli tutkimuksen otanta? Tutkimukseen osallistui 20 opiskelijaa. Mikä on teidän suosikkikirjanne? Lukion kemia, kurssit 3 ja 4. Mitkä olivat tutkimuksen keskeisimmät tulokset? Suosituin reitti kulki Tulliportin kadun ja Länsikadun kautta. Suosituin kulku väline oli polku pyörä. Miksi teillä on tuollaiset housut? Tutkijan palkalla ei ole varaa ostaa pitempiä housuja. Nyt olemme täällä opiskelijoiden suosituimmalla kadulla. Polkupyörä oli kaikista suosituin kulkuväline. Kaikista suosituin asuinpaikka oli keskusta. Toiseksi suosituin oli Kanervala, mutta sinne emme menneet, koska se on niin pelottava paikka. Nyt. Tämän viikon mörkönurkka oli tässä. Ensi viikolla mankeloidaan kissa.
en saata tietää tulevaa, mut mitä kanssas koin ei ole kauniimpaa. Jos edes jotenkin sen esiin tuoda osaisin, mä kuinka todella sua paljon rakastin. Kuin joutsen laulu, iltamme on viimeinen, vain hetken soi tuo sävel särkyen. Kuin joutsen laulu, aika yhteinen, jo päättyy näin, sua kaipaan niin, mun ystäväni. Muistot tästä jää, mut pian